37 numerolla on Viljami Kela ja Ville Kela. Siellä tavoitteena on kokemukset. No terve! Nyt tuli vähän tämmönen tauko. Menikö Topille terkkuja. Miltä se tuntuu lähteä kuule tällaiseen kivaan pakkaskeliin? No sitten kun sinne katsotaan kun välillä jää, niin sitten siellä on... Kun jää. Eihän mitään. Moro moro! Tänään ollaan täällä toivakassa, rapsakassa kelissä ajamassa rallia, harrasterallisarja. Toinen osakilpailu menossa täällä ja lähdetään numerolla 183. Hakee hyvää tuntumaa ja hyvää vauhtia. Haastavilta, mutta hienoilta teiltä. Monta CK:ta sulla on edessä? Tänään on 5 EK:ta, noin oliko 60-50 EK-kilometriä tulossa. Että ihan mukava pätkä ajaa. Ja kello on nyt... Kello on nyt 2 maissa 2:30 ja meillä on se vähän 3 jälkeen on meidän startti sitten. Lähdetään sieltä ekaa EK:ta koodeen ja sitten kypärä päähän ja verenmaku suuhun ja ei vaan. Lähdetään rennosti hakeen. Rennoin ranteen. Ja se ei muuta kuin eskorttiin vaijerikirjalle. Kyllä, siinä tehdään. Leopold Ringbom ja Juuso Vilpas ja rennoin rantein hakemaan kokemusta talvirallista. Terve! Terve! Milläs mietteellä tähän päivään? Rennosti lähdetään suorittaa. No niin, mitäs ootat? Täällä sodokuja täytellään. Ei oo totta. No, kyllä täällä rauhallisessa menossa kerkeää kaikkea tekee. Ei vaan, lähdetään kivasti rennosti ajelee ja toivotaan, että purkuauto ei saa kiinni. No niin, no siihen on vain yksi konsti. Niin, no, pidetään vaijerit kireen. On. Haluatteko lähettää jotain terveisiä? No, äitille tietenkin ja porukoille, että näillä mennään. Hyvä, kiitos. Kiitos. Se on sun puolella se lähettäjä, niin sun tarvii sille huitoa. Joo. Pitääköhän se korkkisi jotain omaa ääntänsä? Voi olla, kun se ei pidä nystä, kun ei se tulee laatikosta. Mä veikkaan, kun lähdetään ajaa, niin... Kyllä se siitä, se on vaan polkemisen puutetta. Mut jos se mittari lakkas toimimaan? Se aina joskus se tekee tommosen, että se tulee takaisin kohta. On Hanssi kiinni ja... vyöt kireellä. Kypärän remmi kiinni. Mene vaan sinne. Mä näytän sille se 2 minuuttia. Huuda ikkunasta sille. Saanko kakkosen yhden? No sanon, että ne on ekaa kisaa elämässä. Viimeksi ajettiin kiinni. Viime kisassa ajettiin kiinni porukka. Käykö? Eli 15 on sitten meidän lähtöaika. Niin sä näet tossa. Noniin. Ei silti ruveta repiä, että otetaan niin pitempi väli. Niin sitä ei tarvi ajaa kiinni. 5, 4, 3, 2, 1, aja! Ja nytyltä suoraan sitten. Ja vielä vaan suoraan. Ja on aika hyppy tässä sitten. Ja suoraan vie senkin nyky ja sit lähtee vasemmalle loivan. Ja suoraan. Ja suoraan jatkuu. Siellä on kolmio himmaan vähän. Heiluttelee siellä. Ja oikealle kääntää. Ja
Ja vielä suoraan Nypyltä ja Loivan vasuriin lähtee. Sitten vähän jyrkempi on. Jyrkkänee pikkusen vielä. Ja aukee. Ja Nypyltä suoraan ylitse. Ja sitten vasuriin jyrkempään. On aika jyrkkä. Ja aukee. Ulkona auto oikealla. Joo, ja siitä suoraan. Ja vasuriin. On vähän jyrkempi on. Jyrkempi. Ja aukee. Ja suoraan Nypyltä yli. Ja sitten oikealle. Loiva on. Ja vasuriin kääntää sitten. Se vähän jyrkkänee. Hienosti meni. Ja vasuriin kääntää. Rokeo, jyrkempi on. On jyrkempi. Aukee. Ja heti Nypyltä kääntää Nypyn jälkeen oikein. Ja suoraan ylitse. Ja vie suoraan seuraavankin Nypyn yli. Ja viekin suoraan oikealle kääntää. Ei näe yhtään jyrkkäneekö. Ja vasuriin. On vähän jyrkempi kuin äsken. Ja aukee. Ja oikealle Loivanen. Ja vasemmin jyrkkä. Hienosti menee. Ja suoraan päästä tiputtaa oikealle. Siitä Nypyn jälkeen heti lähtee oikealle. Ja vasuri heti perään. On vähän jyrkempi. Ja vaan jatkuu. Moi vittu! Ai. No siis. Pääsetkö sä eka pihalle? Mä en pääse täältä. On ok. Nää tuli lähekkäin. 2 autoa. Tää oli 30 sekkaa nopeampi tää jälkimmäinen. Jep. Mitäs? Lues vähän mitä se lukee. Mä katson tästä näytöstä. Hetkinen. Jukka Joni Myllyntä, Silkka Saarimaa, Harse 53655261848. Elikkä nyt odotetaan sitten Seuraavaan lepa. Niitä maalia. Selvä. Se pitäisi sinne pamahtaa ihan niinku nyt. No, luis. Oi saatana. Vai onks ne päästänyt sen edelle Ollikais? Ne on voinut päästää sen edelle. Päästää edelle, miksi? No, se voitti siellä rantaparilla. Lepän olisi pitänyt muuten tulla jo maaliin. Okei. Nyt tulee joku, mutta tää... No se on se Ollikais. Oi saakeli. $185. 185! Tuli jo. Tunnuttelen vähän tuossa alkuun, että tuntuuko kaikki ehjältä.
Ei muuta kuin vasuriin siitä sitten. Ja Nypyltä ylitte suora. Vittu, eiks mulla... Sulla piuhaki! Onks sulla hyvä? Ja Loivana vasemmalle ylitte. Jyrkkänee vähän. Joo, ei me enää kumminkaan mistään kamppailla, niin... Vaihdetaan toi vararengas. Joo, ja vasuriin vähän jyrkempi tästä. Himmaa vähän. Ja vasemmalle jyrkkänä tiputtaa alas, tai ei nyt kauhean jyrkkä. Ja vasuriin tiputtaa alas. Ja jyrkkänee vielä. Ja oikealle. Ja siinä on maali. Joo, maalis ollaan jo. Tuli nyt koettua. Joo. Sitten takapiikki oikein. Me ei kyllä keretä siinä kauheasti toppaan tossa. No tossa, mutta... Näytä vaan peukkua. Mennään vaan, mä näytin jotain. Oikealle. Käytiin mettässä ja jouduttiin takarengas vaihtaa. Meillä on paska vanne kyydissä. Joo, ykkösen maalista odotettiin, se tuli autoja 179, 180, 181, 2. Sitten hyppäs 4 ja 5. 6. Ei 183 missään. Mentiin kyselemään sulkumiehiltä mikä homma ja ne oli vähän kujalla ja kertoi sinne, että miten on kesä mennyt ja mitä makkaraa syönyt. Ja kuka oli viime vuonna en ulos ralleissa. Juu, mutta Aaro juoksi sitten lepan kiinni ja mitä... Pätkällä. Pätkällä! Stefan hoiti. Suksilla tuli sitä. Eskortti meni aika pian sitten kun päästiin autoon, niin meidän ohitte. Niin mitäs Juuso sulle huikkas vai lepa? Juuso huikkas siinä huikkulassa. Penkkassa käyty vissiin koskemassa ja sitten vaihdettu takarengas. Pätkällä. 15 minsaa takki. 15 minsaa. Selvä. Eli nyt ei ajeta enää voitosta, vaan nyt ajetaan hyviä pätkäaikoja. Tossa olisi ollut risteys, mutta meni jo. Onks tossa Pakun kohdalla nyt tuo vasemman puolen risteys? Mut en mä tiedä, kannattaako tällä ajaa, kun... Meneekö tää ihan miten sattuu? Ei kun mä oon jarru pohja. No niin. Käännä siihen. No en mä tiedä, jos se tuntuu paskalta, niin kannattaako lähteä sitten. Pääsis näkee tossa, mutta kun toi vedetkin kiehuu, vittu kun mentiin noin tossa. Ja jos sen jarrut toimii, että kannattaako mennä ajaa sitten. Niin, siinä mä just, että se on kattoo mikä tossa on. No sitten... Sammuta siihen. Niin, siinä tuli semmonen... Oltiin hyvin ajettu ja ura piti kuin asfaltilla. Joo. Sliksi. Semmos oli hiekalla. Ja sitten käännyttiin hyvin, meni hyvin ja vähän ehkä näki, että olisiko auennut, annoin lisää kaasua ja sitten selvästi kirraan lisää ja sitten meni peräpenkan puolelle, ei ollut penkkoja pitämässä, kun siinä oli yksi sun toinenkin käynyt pihalla ja sitten perä sinne ja oikea takarengas kiveen ja siitä pomppasi suoraan ja sitten sinne hankeen. Syvälle? Oltiin ihan siellä pohjalla sillä että siinä oli yksi 100 miestä. Siinä oli sitten yleisö yksi 100 miestä, niin ne nosti sen takaisin tielle. Ja... Vetämässä saatiin auto ylös ja sitten vedettiin siitä sivutielle ja ruvettiin oikoon auto oikeaan mittaan. Ja laitettiin takarengas siinä kun vanne oli halki. Joo. Ja lähdettiin sitten ajaa loppuun, mutta siinä kun oltiin kumminkin ajettu hyvä matka, niin jarrut oli ihan tulikuumat, vedettiin ne hankeen, niin luultavasti voi olla nyt, että etulevyt on kierrot tai takalevyt ja ei voinut yhtään, kun se jarru karkas koko ajan, niin männät tuli ulos ja sitten kun joutui painaa jarrua, niin joutui niin pumppaan sitä ja sitten nyt äkkiseltään tuossa niin kun katso, kun ajettiin tuo siirtymä kakkosen lähtöön, niin voi olla, että siellä on taka-akselissakin vähän jotain siinä oikeassa takakussa sai niin kovan iskun sinne kiveen. Ai. Täytyy ottaa auto pukille ja katsoa mikä siellä on. Joo. Muuten hengessä selvittiin, ei ollut mikään täräys eikä mikään. Joo, kyllä. Oli tääkin nyt kokemus. Joo. Mä sanoinkin, että se oli vähän niinku tulikaste numero 2, että ensin on ollut eka ralli ja nyt oli eka niinku pätkällä pyöränvaihto. Että
Niin siinä oli juu Että Juusokin oppi, ettei tämä on vain yhtä istumista. Ei, kyllä se on musta nopeammin vaihdettiin kuin Seskin Ruotsissa. No niin. Ristikkoavaimella pyöriteltiin, että siinä oli kyllä. Mutta se joutuu kyllä nyt lupauksen pettään, että kun sanoin haastattelussa, että koitetaan pitää, ettei purkuauto ota kiinni, mutta nyt ottikin. Joutui purkuauto odotteleen siinä. Joo. Katsoja pysäytti purkuautoja. Vedettiin sinne rauhassa pyökkiin. Tavoitteisiin ei päästy. Ei päästy tavoitteisiin. Voi. Toivotaan nyt, ettei sieltä oikeesti löydy isompaa, että tuolla vanteella meni ja niin. Katsotaan vähän miten niiden levyjen kanssa. No varmaan ne joutuu vaihtamaan. Niin. Ei pitäisi maksaa ihan hirveästi. Sellainen reppu. Terve! Elikkä nyt tultiin sitten tänne Aaron ja Eetun musakorneriin. Mulla on tällainen käännös tehty. Niin tää on tää biisi, tää Every breath you take. Ei, sulla on se käännös suomeksi. Joo, elikkä Every breath you take. Jokainen leipä, jonka otat. Every move you make. Jokainen leffa, jonka duunaat. Every step you take. Jokainen rappu, jonka väsäät. I'll be watching you. Kato kellottas. Tää on vitun hyvä. Toi on Mä voin kyllä vähän Et hio yhtään! Et hio yhtään! Toi on ihan saakeli hyvä. Mennään tuolla. Okei. Jokainen leipä, jonka otat. Jokainen leipä, jonka otat. Jokainen leffa, jonka duunaa. Jokainen rappu, jonka väsää. Mä tuun kellottaa sua.